No niin, ja morjesta vaan kaikille. Tänään mä kuvutan teille uutta. Virta tässä, Virsi. Pelta ja kerran. FIFA 22. Tänään mä tullaan tosiaan maan. Mä muutin vähän mun tiimiä jälleen kerran. Mä vaihdun jopa 6 pelaajaa tässä tiimissä. Ja tänään tosiaan me myös testataan uutta pelaajaa. Tän nimessä varmaan on se, että sain. Tai hankin. Tai jotain tämmöstä, en mä tiedä mikä nimi on vielä, mutta kumminkin. Niin tosiaan mä näytän nyt yksi teille, mitä mä hankin tänne tiimiin. Ja STX varmaan tän videon nimessäkin näkyy, eli se on Anderson Talisca. Eli Talisca, mä tein HTVn, tää just sai upgrade, niin mä ajattelin, miksei tehdä tätä lisää, koska voi tää saada myös lisää upgradeja. Plus mä oon myös kuullut tästä tosi paljon hyvää, niin mä ajattelin, että miksei hankkia tätä meidän tiimiin myöskin. Tosiaan juuri hankin tää just varmaan tunti sitten, niin tässä ei kyllä kauan ehtinyt pelata yhtään matsia. Sitten meillä löytyy Camina, meillä löytyy Gabriel Jesus. Eli siinä Gabriel Jesus Cami-kortti. Onks tämä muuttanut tätä itse vaan? Tää oli ihan suoraan Camina, joten tää ehkä maksoi ehkä vähän enemmän kuin pitäisi. Mutta 8 pace, 86 shipping, 81 shooting on loistava statsit kyllä tälle. Mä veikkaan, että Talisca pelaa semmoista Camin roolia tai jotain tämmöstä. Jesus pelaa varmaan hyökkää ja sitten LM:nä meillä löytyy tämmönen pelaaja. Tässä on vaan yksi ongelma, on se, että meillä löytyy tuo Sterling, 88 rating Sterling, 91 pace, 82 shooting, 82 dribbling. Ja tää tulee pelaamaan LV:tä, totta kai, eli joo. Eli nää pelaat mä hankin. Mä kyllä tiedän, että Gabriel Jesusin sekä Taliskan. Taliskan chemistry on 7, mutta siis Gabriel Jesusin chemistry on 6. Ja Sterlingin chemistry on 5, mutta mä tulen muuttamaan sen kyllä LM:ksi. Kuvan saa nostettua LF:stä LV:c ja LV:stä LM:ksi. Mutta siinä mennään tosiaan näitä vielä tämän puolustuksen, mikä muutti, eli maalivahti, toppari sekä RB. Mä voin alkaa vaikka maalivahista, eli mä muutin nyt tosiaan liigaa, ja tää liiga tosiaan nyt on siis neto, ei ole liiga, on neto, vaan siis La Liga netoja. Joku mä striimasin muuta päivä sitten, ja sitten joku sanoikin, että mikset sä käytät tuon Eder Militaota, niin mä käytin, otin sitten Eder Militaon käyttöön, eli kuten huomattiin, Eder Milita on käytössä, 83 pace, 83 defending, 82 physicality, on loistava statsit kyllä tällöin, joten sen takia mä ajattelin, että ehkä fiksuta hankkia tämä, koska, tai mä päkkäsin tän siis joskin vaiheessa untradeablina, niin ajattelin vaan, että miksi käyttää tätä, kun tää on sen verran hyvä kortti kummiskin. Ja sitten meillä löytyy vielä RB:nä vähän ehkä, no ei sit huonoin ole, mutta ei mikään erikoisinkaan, niin Carvajal ja Van Chemistrin puolesta hyvän kortti. Täältä nyt näyttää tää tiimi. Täältä se tiimi näyttää ja mä tosiaan menen ostamaan vielä LF:stä LV:ksi ja LV:stä LM:ksi kortit tohon. Sterlingiin, ja sen jälkeen me tullaan pelaamaan yksi matsi tällä tiimillä, totta kai niin kuin normaalistikin. Niin tullaanko takaisin, kun mä oon nopeasti muuttanut ton LM:ksi? No niin, ja tosiaan nyt mä kävin muuttamassa ton LM:ksi, ja nyt se on tosiaan 9 chemistrillä. Ja eli nyt mä otan vielä tää vaihtopäke kuntoon, vaikka Pickford, ja sitten vielä joku tuohon, mikä tässä on tilalle. Jonkun pelaan tilalle, tässä oli käynyt näitä, joo, Kieliini vaikka siihen, sitten vaikka Hernandez vielä tuohon, eikö se ole vielä yksi kohta tyhjänä, ei ollutkaan nopeastaan, kun ei tää enää, tää on jo reservipelaaja, no ihan sama. Me tosiaan nyt mennään suoraan matsiin ja tosiaan saa nähdä, miten toi Talisca on toiminut. Mä tosiaan näin jonkun videon, että, tai kertoi siinä joskin videossa, että toi on ollut silti tosi kova, niin mä ajattelin, että miksi se hankki toi Talisca, kun se ei paljon sen, niin mulla on tää Rivals siis ykkönen. Mä en tehnyt täällä hankkinut mitään, niin se on oikeastaan aika, ei oo mitään erikoisia paketteja, niin vois kyllä hankkia vaan. Otetaan tää tradeable ihan sama, miksi ei. Tästä varmaan paljon saa kyllä coinsia. Divari 7 rank 3, koska mä en tosiaan paljon matsia pelannut. 1200 coinsia, jippii. En varmaan se jaksa avaa tässä videossa, vaan mennään suoraan vaan matsia. Lähdetään katsomaan, että tää oikein nämä matsit menee. Eli lähdetään tosiaan matsiin vaan advancea ja lähdetään checkkaamaan, että miten tää Talisca ja Gabriel Jesus ja aika moni pelaaja toimii. Tässä muuten on aika monta brasilialaista pelaajaa, 4 brasilialaista pelaajaa, uutena pelaajan siis. Niin 4/6 oli brasilialaisia, huomasin vasta nytten. Mutta toi Sterling kyllä maksaa aika paljon, se maksaa kuin 50 tonnia. Niin se oli aika hintava, niin toivottavasti se toimii myös, on hintansa värtti. Kyllä mä tosta kauan voisin myydä tämän matsin jälkeen, mutta sitten jaksaako, niin en tiedä kyllä. Mutta nyt tää tosiaan löytyy vastustajan ja lähdetään katsoa, minkä näköinen tiimi täällä vastustajalla löytyy. Eli nyt se tulee ja sieltähän on, siellä on 183, Werner, Zaha, Chiesa, Barella, Cuadrado, Skriniar, Mendy, Rudiger, Alex Telles, Pogba sekä Havertz. Hyvä näköinen tiimi, Valeliiga plus Serie A. Hyvä näköinen tiimi kyllä, pakko sanoa. Okei, Ultra Attackin pisti vankos päälle, no ei se mitään. Tosta Sterlingille syöttö ja Sterling laukoo ja se on siellä. Vähän on erikoinen veto, mutta hei, 4 minuutissa tulee heti maali ja mä... Yes, kamo, hyvä. Taliskalla on pallo. Taliska lähtee juoksemaan laitaa pitkin. Baaroilta siitä saatiin vähän läpi. Sitten Taliskalla on vieläkin pallo. Pitää sitä palloa vielä.
päästään tosta, hän tosta Sanelle, Sabitzer, Sane, Sane laukoo tommosen, ja se on siellä, 2-0, Sane vetää jo 15 minuutissa, tulee jo 2 maalia, Sane sekä, kuka se toinen oli, mä enää muista, mut kumminkin loistavasti mennyt tää matsi kyllä tähän alkuun ainakin, niin tätä vaan lisää, kiitos, tätä vaan lisää. Ei tämmöstä lisää, ei mitään tämmöstä. No eihän tää, koska se tekee maalin. Aa, miten se mä sain noin helposti tehtyä, tai mitä toi sanoi helposti tehty maali, en tiedä. Vai Kano, uppaamme Kano Rose silloin. Ei, ja se on sit siellä 2-2, ai. Tääkin pääsi aika samalla lailla, että se pääsi aika nopeasti tekemään ne maalit, että ei ollut kyllä ihan mukava. Ei ollut ihan mukava kyllä, mutta ei. Okei, nyt jos se syöttää tonne, niin se oli kyllä, ei ollut paitsio. Ei ollutkaan paitsio, jaha. Ja, no niin. Mä just tämmösiä vihaan ihmisiä, jotka tuulettaa, ei tuuleta aikana, mut sit se tuulettaa. Mä aina valitan tuosta tuulettamisesta, mut oikeesti mä en vaan jaksaa sen, kiitos. Ensimmäisellä kerralla paremmin, oi come on. Taliska, Sterling, noin, Taliska laukoo tommosen ja se on siellä. Taliska vetää sen 3-3, mäkin tuuletan, koska sekin tuuletti. En tuuletakaan näköjään, mut hei, oli nätti kyllä chippi tosta ja Taliska vetää tommosen vedon ja se on siellä. 3-3 päästiin tosiaan tasoihin ja Taliskan ensimmäinen maali ja ensimmäinen matsissa, joka on kyllä ihan mukava saldo. Mut ei sitten, jos ei kelpaa saakeli. Okei, no, tosta vaan. Ei hei, miten se pääs, mitä? Miten se pääs 4-3 tilanteessa? Tässä on aivan sairaasta tullut maalia, että aika monta maalia tullut kyllä tässä. Sabitzerilla on pallo ja Sabitzer laukoo tommosen, mutta ei, se menee suoraan maalivahtia päin. Pitää vetää, mutta tänne Sabitzerille kuitenkin meni ja se ei oo mikään huono juttu. Tossa syötä tonne nopeasti. No, Sabitzer saa uudestaan pallon, laukoo tommosen ja se on siellä. 4-4 päästiin tekemään se maali. Mä en halua tuottaa, mä skippaan noin. Niin come on, Sabitzer saa sen tehtyä ja nyt päästiin tasoihin ja tää on kyllä ollut eeppinen matsi. Se käsittää radikaalisesti, mutta kuitenkin Sane vetää laukoo tommosen, mä en selittääkään, mutta kun ei, Sane ei saa tehtyä maalia. No nyt pusketaan, vertaan vaan tonne puskuun jonnekin keskelle. Siitä ei, mut hei, Sterling laukoo tommosen ja se on siellä. Sterling vetää 5-4 juuri lopussa ja se on siellä. Ja pyydän läheltä, se juoksee nopeasti kentälle ja saa just sen pallon ja sieltä nätti laukaisu finesseillä suoraan sinne ylös maaliin perukoille ja se on sit siinä. Ja tämäkään ei saa sitä maalia onneksi vielä. Tässä on vielä pikkusen aikaa, mutta mä toivon, että mä nyt voin antaa matsiin. Nyt lopu, noin. Ei oikeasti lopu. Tosiaan, tää menee vielä maali, okei hyvä, come on, se on sit siellä. 5-4 päästi johtoon ja se on voitto siis. Ja Werner saa näköjään, okei. No mä tykkäsin tosta Sterlingin maalista, oliko se nyt viimeinen, se voittomaali, joo. Sterling veti sen voittomaali, niin se oli kyllä nätti. Tai se ei niinku mitenkään erikoisen pitkään ollut, mutta se oli vaan niinku hieno pelailu. Mut jo 2000 coinsia saatiin, ja nyt mä teen tämmösen pienen arvostelun näistä mun pelaajista, mitkä mä äsken tosta hankin. Ja kerron sit oman mielipiteen niistä. Eli joo, lähdetään katsoa nyt näitä vähän pelaajia, mitä tässä voi selitellä. Eli mun tiimissä nyt oli 6 uutta pelaajaa, netoa nyt ei voida laskea periaatteessa niinku mukaan, koska se on niin semmoista niinku, se ei niinku paljon, maalivahti nyt ei paljon vaikuta, jos se oli 80 rating, se hoitaa hommansa ihan mukavasti. Mutta tosiaan nyt katsotaan näitä statseja pikkusen näitä uusilta pelaajilta. Täällä katsotaan vaikka Sterlingiä, Sterling sai kehtyä, 2 maalia yhdessä matsissa ja yhden assisti, joten kolme tehoa. Yhdessä matsissa, ja Gabriel Jesus sai yhden maalin. Yhden ei saanutkaan yhtä maalia, vaan yhden assistin, joka on kyllä ihan mukava myös. Ja Taliska sai yhden maalin, ja sekin oli ihan mukava. Muutenkin pelasi tosi hyvin, että ei vaan periaatteessa maalit ollut ainoita. Että nimeksi saattaa tulla, että Taliska on hullu. Ja sitten, Carvajal pelasi ihan okosti. Ja sitten vielä Eder Militao pelasi hyvin. Se oli loistava toppari, ja netosta ei tosiaan mitään mielipidettä. Mutta eli loppuarvio, Sterlingin varmaan jätän tiimiin ja ehkä Jesusinkin. Mä varmaan ne muuta tätä hetkää tätä tiimiä, ehkä riippuu mitä pelaajia tulee, mutta Taliska nyt ainakin jää ainakin hetkessä aikaa tähän tiimiin. Mutta mä lopetan tämän videon sitten tähän, eli kiitos kun katsotte tämän videon, muistakaa painaa tykkää sitä, tietää tai kommentoida, ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa, moikka, moi!